Tänään mä pelaan mun isoveljen kanssa roolipeliä Brookhavenissa. Lapsi on Jimi ja toi on mun iskä, joka on poliisi. Isin näkökulma löytyy kanavalta Pro Gamer eli Alex Tuunonen. No niin. No niin, iskä, mä haluan jo olla kotona. Kohta ollaan perillä. Alkaa. Meidän pitää ostaa koti. Mistä täällä on varattu nämä paikat? Meidän pitää lähteä muualle. Miau. Onko meillä hieno auto? Tässä on meille koti. Wow. Ostetaan kotiin. Ostetaan nyt sitten vaikka. Mä tykkään Adidaksesta. Ostetaan nyt vaikka tämä hieno talo. No niin. Wow. Meillä on iso talo. Joku tyyppi tuli mun auto. Kuka toi on? Ootapa, jos se tulee, niin sanon sille mun hajun. Tää ei oo vielä kunnolla tätä peliä. Tää ei vielä oikein alkanut, kun tää meni ihan pelleilyksi. Joo, tää ei vielä alkanut. Nyt alkaa roolipeli. No niin. Mä lähden omaan huoneeseen. Mä otan sinut meidän ryhmään. Joo. Wow. Onks täällä hissi? Ei. Miksi sä täällä on poltaa tässä? Wow. Isin pitää nyt lähteä töihin. Ok, mä oon sillä aikaa kotona. No niin. Hätä. No niin, iskä lähtee poliisia sanalle. Mä voin vaikka laittaa vähän ruokaa. Jos mä täältä jääkaapista löydän mulle vaikka kanaa. Laitetaan uuniin. Sitten odotetaan. Kuka toi on? No niin. Lämmintä. No niin. Sitten tuli hyvää. Laitetaan ruoka pöytään. Nyt lähdetään helikopterilla partioimaan. Oliver. Mikä toi sinne? Mua väsyttää. Mä päätän nukkumaan. Missä täällä olikohan sänky? Täällä. Hyvää yötä. No niin. Mäpäs kato vaikka tietokonetta. Tää kettuun.
isi tulee töistä. Joku soittaa. Isi. Haloo poika. Moi. Tuppa ulos kattoo. Mitä? Tähän ovelle. Ok. No moi moi. Moi moi. Minäpä... Moi taas. Moi. Moi poika. Ei se vastaa. Moi isi. Moi. Että minä tuun nyt töistä. Ja. Nähdään kohta. Moikka. Isi. Milloin isi tulee? Kuka tuli? Mistä tuli? Kuka sinä olet? Apua! Apua! Oi, pakko pistää. Hei, kukas tuo on? Joku pakkomies. Eiku... Niin, joku lepakkomies. Se ampuu mua. Lapsi soittaa. No mitä? Mitä? Täällä on ihmisiä sisällä. Mitä? Joku ryösti mun pankin. No niin. Sitten äkkiä. Mun koti ryöstettiin. Joo, nyt on kiire. Äkkiä, onks täällä ketään sisällä? Poika, missä sä oot? Onks se vielä täällä? Kuka? Joku ryösti mun pankin. Missä sun poliisimerkki? Ai Miksi mulla niin, tärisee näyttö? niin mullakin. Nainen. Olikohan täällä maanjäristys? Joku on ryöstänyt mun pankin ja hypännyt alas. Miksi sä Jimi aukasit oven? Mä en oo aukattu ovi. Mitenhän ne mahtoi päästä sisään? Mä en tiedä. Mulla on lapupukki. Isi, mitä mä voisin tehdä? Nyt menen nukkuu. Ok. Menen. Hyvää yötä. Kello on jo paljon. Pitääpä mennä nukkumaan. Missä se lapsi nukkuu? No täällä se ei varmaan. Eikö nukkuu? Oiskohan täällä mulle mun sänky? Kato, kun vähän muistipätki. Joo, täällähän se sänky. Noniin. Hyvää. Herätyskello soi. Missäköhän iskä? Mitäköhän herra? Moi isi! Mulla on nalka.
Ulkona on hirveä ilma. Haluatko, jos mentäis uimaan, jos tuo sää vähän korjaantuu, päivällä mennään sitä uimaan. Esitään nyt hoitaa asiat, tai itse ei. Haluaisitko käydä parturissa? Joo. No hyppää kyytiin. Ja nyt Mäkin voisin värjätä hiukset. parturiin ja sitten No sit mä tuon sut kotiin ja mitä ajatuksia. Mitäs teet? Oh. ei. Mitä ihmettä? Mä oon poliisi. Voin tässä kiinni. Teit sä pölliin mun auton? Kyytiin. Haluatko värjätä hiukset? Joo. Värjää. No niin, hiukset värjättiin. Nyt maksetaan. Ai niin, pitää maksaa. Itse asiassa sä voisit tulla mukaan. Haluatko käydä siksi aikaa jää tänne pelipaikkaan? Joo joo. Olisikohan täällä jotain? Tässä, en oo tuolla. Miau. Pitää tarkistaa nämä pankin kaikki paikat. No niin, ajetaan. Tässä poliisi ollaan. Täällä on Tetris. Oho, tämähän on muuttunut tää pankki. Sitten täällä on hissi. Pitäisikö mun iskän ottaa mukaan? No niin, nyt. Joo, on tää hyvä. Aion pelätellä tuolla. Itse kun alkoi sattaa ja on avoauto. Nyt pitää napsaa se. Jimi, tuu nyt kyytiin. Nyt me ei ehitä kotiin, meidän pitää mennä katokseen. Meillä on avoauto. Mennään siksi aikaa tänne. Tänne saa ajaa auto. Meidän pitää muutenkin korjauttaa meidän auto. Mitä tarkoittaa A-autori? Mä taisin laittaa. Siellä nyt ukkosta. Mitä tarkoittaa autoretailu? Et se on korjaamo. Autokorjaus. Hiljaa. Pitääkö olla kiinni? Mitä nyt? Auto menee yli. Minkä merkkinen meidän auto? Mikä se nyt on? Eikö se ole Ferrari?
Ei kun MC Lare. MC Lare. Ei mitä niin. Joo, nyt me lopetetaan tää loolipeli. Rooli. Roolipeli. Niin. Käykää kattoo muutkin videot ja tilatkaa kanava. Moi moi!